Moi! Nyt on semmonen spesiaali hetki, että mä teen energiatulkinnan, mitä mä en oo koskaan tänne TikTokkiin tehnyt. En ainakaan muista. Mä käytän näitä pakkoja tässä. Nostin tosta nämä ihan intuitiivisesti. Ja katsotaan mitä minä sanon. Tää voi olla siis viesti jollekin teistä. Tää on ehkä sulle, koska sä nyt pysähyt tähän katsomaan tätä mun videoa. Mä yritän pitää tän tosi lyhyenä, mutta kuuntele mitä sulle on tulossa viestiä. Mä en tiedä yhtään, mutta se tulee mun kautta. Katsotaan. Tässä on 5 pakkaa. Erilaisia. Ja nyt lähdetään. Mä teen niin, että jotta tämä video pysyy lyhkäisenä eikä 1000 pitkänä, niin mä teen semmoisen nopsakkaan korttien valinnan, tai siis ihan mä näitä oikeasti valita, vaan nää tulee täältä mitä on tullakseen. En ota enempää kuin 2 korttia, koska se tulkinta voi olla sitten hirveän pitkä. Tietenkin mä otan tällaisia syventäviä kortteja sitten. Mä oon tehnyt energiatulkintoja varmaan ikuisuuden ja upsista heijaa. Ja en mitenkään säännöllisesti tee näitä, mutta mä teen aina silloin kun on niin sanotusti kanavat auki. Ja nythän ne on, koska mä oon nähnyt kaikennäköisiä enkelinumeroita ja unet on mulla tällä hetkellä tosi voimakkaita. Mä näen siis lucid dream unia ja mä oon ollut matkalla koko ajan jonnekin. Yksi yö mä olin Pietarissa, ihmettelin että miten mä pääsen sinne. Seuraavana yönä mä olin Amerikoissa ja yritin päästä jonnekin Manchesteriin, mikä nyt ei ole Amerikoissa, mutta mä olinkin matkalla Hollywoodiin. Ja viime yönä mä olin synnyttämässä, joka tarkoittaa jonkun uuden alkua ja jotain uutta. Joten never know, en tiedä. Mut lähdetään katsomaan. No niin, just niin kuin äsken sanoin, että mä oon nähnyt unta viime yönä, että mä oon raskaana ja oon synnyttämässä. Tadaa, tämmönen Winter's Dream Gestation Period. Vaan täällä tuli tää raskaus esille. Ei siis tarkoita, että joku nyt on raskaana, vaan joku uuden syntyminen. Talvikausi on ehkä se, mitä sulle on tulossa jotain ensi talvena ehkä. Ei tule semmoista tunnetta, että jotain kauheata, vaan joku uuden alku. Ja se niinku muhii siellä. Vähän niinku siis joku raskausaika muhii ja näin. Niin tää on siis nyt tulee tämmönen niinku puoli vuotta. Se on semmoista hitaasti kehittyvää. Tässä on siis tämmönen etana. Mä en tiedä näkyykö se sinne. Etana on tossa, joka tietenkin sillä hitaasti liikkuu, joten hitaasti yö tulee. Seuraava kortti on chakrakortti, sydänsakra. Mikä sun sydämessä on jotain, mikä täytyy tulla esille? Passion on semmoinen niinku intohimo, ilo, hauskuus. Sydänsakra aukeaa talvikautena. En tiedä vielä, katsotaan. Nämä on mysteerejä nämä energiat. Seuraava kortti on Holy Gate. The doors of pure happiness will soon be opened. Eli jotain uutta on tulossa, joku portti aukeaa sulle. Jotain semmoista odotettua
niin kuin tää oli, että jotain odotusta, hiljaa muhivaa, talven aikana muhii, jotain uutta on sulle tulossa. Joku sulle avautuu. Tarotkorteista tuli Savujen S, joka on ilma elementtejä, edustaa yleensä työtä, kasvua, luovuutta. Eli täältä on jotain uutta työmahdollisuutta ehkä tulossa, ehkä jotain parisuhteeseenkin ehkä liittyvää, mutta jotain niin kuin positiivista. Ja viimeinen kortti, mahdollisuuksien malja. Ihan loistavat kortit. Eli tämäkin sanoo sitä, että jotain uutta mahdollisuutta sulle on tulossa. Jotain, mitä sä oot oottanut ja se aukeaa sulle. Se voi olla työmahdollisuus, se voi olla parisuhdemahdollisuus. Jotain, missä sun luovuus lähtee liikkeelle ja tämmöistä mahdollisuuksia. Tämmöisiä mahdollisuuksia avautuu sulle. Luen tämän kortin, eli uudet mahdollisuudet avautuvat sinulle. Edessäsi on mahdollisuuksien malja, josta nousee esille kasvamassa olevia unelmiasi ja toiveitasi. Oletko valmis sanomaan kyllä, ottamaan mahdollisuudet vastaan? Toimi. Äläkä epäile mahdollisuuksiasi. Ansaitse sydämesi toiveet, joten sano nyt kyllä. Eli jotain, mitä sä oot toivonut tosi paljon, toteutuu todennäköisesti talven aikana, joka muhii siellä. Tulee tässä tämmönen, että sulla on tosi paljon semmoista intohimoa, iloa, luovuutta, jotain semmoista mahtavaa voimaa. Siis sulla on niinku auennut toi sun sydänsakra. Ja semmonen luovuus lähtee sieltä tulemaan. Ja sulle avautuu nämä mahdollisuudet pian. Joten tää on tosi mahtava korttipöytä, mahtavat energiat sulle. Mut hei, kerro tuonne alle, miltä tää kuulosti. Paina tykkää ja tuu seuraa mua. Ja tuu seuraa myös Musta Korppi IG ja Art Magic mun IG.